Lancy, Billy Lancy, mama paras Lancy. Täällä Villilänne vartti ja yritämme saada kiinni maailman pelätyimmän rosvon El Reinon. Se alkoi sillä, että... Hyvät kuulijat, tämä tarina kertoo Villilännen pelätyimmästä miehestä, joka kantoi aina mukanaan hirveää asetta. Miehen nimi oli El Reino. Toista El Reino. Ja puolivuotiaan. Hän hyvästeli hänet synnyttäneen naisen, joka oli hänelle kuin äiti. Matkalla maitokauppaan hän tapasi Rosita, mutta rakkaus oli onneton. Hyvät kuulijat, Reino kasvoi silmissä reilusti yli 1,30 metriä ratsastavaksi hirmuksi, joka tappoi yhtä hyvin talossa kuin puutarhassa. Rosita riutui kotona kantain El Reino 19-vuotiasta lasta, mutta El Reino ratsasti vaan. Hän piut paut välitti perheestään. El Reinolla parta kasvoi ja pyssyt paukkui. Mitä? Mutta legenda elää.